not enough ammo in storage. Kato kilpi! Hei! Omo, et vittu mene kämppää sinne! Loppuu se istunta, saatana! Älä istu siellä, vitu! Tulikin loppu kipaileksi pari. Vittu! Ei tullu lisääkä. Vaikka mä ostin niitä vaikka kuinka paljon. Tässä! Kato! Oi oi oi! Lagaa! Lol. Vittu! Missä se oli? Onko se vieläkin tuolla vasemmassa reunassa? Tossahan se. Ei vittu! Pelee huokaukset on kyllä. Vittu minä poistan tämän pelin tuosta. Vittu mitä paskaa. Mistä tuosta sä edes ammuit? No en tiedä, se kämplää jossakin tuolla vittu. Ei meidän peississä. Ai ai ai. Lol. Eiks ihmeessä? Raptor is target. Deliver it to your base. Täällä. Puskaa juukit, ei näe mua. No niin paljolla, missä sä oot. Minä oon täällä niitten base. Herra jumala. Meäkin on tässä. Bushwookies get wrecked. Tiellä, mutta ei osunut, kun minä ammuin hattuun lonkalle. Wrecked man. Onneks. No what the fuck? Lol. Kunnon possujona vittu. More.